ollaan täällä Kemissä ja meidän kesärundi jatkuu. Ja tässä on kesärundilla ottanut vanhan harrastuksen taas kehi eli geokätköilyn. Mä en tiedä kuinka moni teistä on geokätköilystä kuullut. Se on tämmönen, tarvitaan yleensä jonkinlainen puhelin siihen, joka kertoo tämmöiset koordinaatit, eli kätköjä on piilotettu kaupunkeihin tai metsiin tai minne tahansa, ja sitten on tietyt koordinaatit laitettu ohjelmaan. Tämmöiset apuohjelmat, niin kuin tämä on tämmöinen geokätköapplikaatio, niin tämä ohjaa siihen lähelle, ja sitten sun pitää sen jälkeen alkaa siinä lähistöllä miettiä, että missähän paikassa saattaisi olla tämä kätkö. Katsotaan, me lähestytään vaikka tämmöistä Pohjolan Sanomat paikkaa. Niin täällä vihjettä ei tällä kertaa ole, mutta se kertoo, että vaikeustaso on 1.0, eli se on helppo, ja maasto on helppo 1.5, ja pienin mahdollinen, eli se on hyvin pieni geokätkö. Välillä voi olla, etenkin metsissä saattaa olla isojakin geokätköjä. Mutta nyt etsitään pientä, katsotaan miten löydetään. Meillä on 30 metriä nyt tuohon matkaan, niin katsotaan, täällä aika paljon autoja liikenteessä. Ja yleensä nämä geokätköpaikoilla kannattaa olla aika varovainen, että saattaa erilaisia ihmisiä, jotka ei liity varsinaisesti kätköilyyn, niin pyörii ympärillä. Kutsutaan yleensä niitä tämmöisellä jästeiksi. Eli huomaamattomasti toimitaan ihan senkin takia, että ihmiset meistä tuhoa näitä geokätköjä. Että se on ikävää sitten, joka sen on virittänyt, niin mennään uudestaan laittaa. Nyt tää ilmoittaa, että me ollaan lähellä. Tohon me mentiin jo vähän ohikin. 5-6 metriä tästä tänne päin. Katsotaan, miten nämä metrit menee tässä. 6 metriä pyöritään tässä. Nyt menee, näette täällä lähestytään vähitellen. Toivottavasti tästä saa selvää. Nyt ei liiku mihinkään. Yksi ongelma näissä on välillä, kun nämä GPS-t puhelimeen kanssa pelleilee, niin ne ei välttämättä ohjaa ihan oikeaan paikkaan, mutta nyt me ollaan tämmöisen tolpan luona tässä. Katsotaan, löydetäänkö me täältä jotain. Jos se on pieni, niin meidän pitää miettiä, että mikä se voisi olla. Mut mä luulen, että se ei ole kyllä toi vihreä merkki. Se ei irtoa, se on ihan laitettu siihen. Joskus tehdään kyllä aika hämäävästi samannäköisiä. Tossa olisi muuten myynnissä tommonen toimisto, jos jotain kiinnostaa. Ollut tossa. Mut sen sijaan katsotaanpas. Nyt silmään tarttu tuolta tarkemmin. Siellä on uuni jo tossa näin. Tossa on geokätkö, tämmönen pieni purkki. Otetaan se esiin sieltä. Sain avattua sen purkin ja siinä on tämmönen kansi, tää on siis geokätkötunnus. Jos näet jossain purkissa tämmösen, niin ei kannata sitten siitä alkaa heittelemään muualle, että se on kätkö. Mut sit siellä on tämmösiä rullia, ja näihin rulliin sit kirjoitetaan nimi, että kuka on käynyt kätköllä. Täällä on vielä vähän tilaa tässä, niin tähän laitetaan puumerkki ja sitä laitetaan takaisin. Huomaamattomasti tuotakin tulee porukkaa nyt, niin ollaan vähän huomaamattomia. Tässä on saatu kirjoitettua nimi siihen ja sitten katsotaan tätä applikaatiota. Tässä nyt lukee, kun me ollaan löydetty se, niin me painetaan tuosta kirjaa kätkö. Tuohon olisi voinut laittaa myös ei löytynyt, jos sattuu käymään semmoinen tuuri, että tai ei se nyt tuuri ole, mutta jos sattuu käymään niin, että sitä ei löydäkään. Mutta me löydettiin, tai minä löysin, niin laitetaan tuohon löytyi. Sitten voidaan kirjoittaa tähän, että kiitos kätköstä. Tai voi välillä kirjoittaa jotain niin kuin muutakin, jos haluaa kirjoittaa kommentteja vaikka. No niin, nyt se näyttää, että mä oon löytänyt 255 löytöä, joka on ihan kiva määrä. Mulla oli tosiaan pitkä tauko tossa välillä, että kaikkea muuta tuli harrastettua. Mutta tää on tämmönen kiva etenkin, kun on reissuissa, niin tällä pääsee niin kuin tutustuu paikkoihin. Tässä on ollut, että ne esittää Kemiä ja kemiläisyyttä kätköjen kautta paikallisille ja myös meille, jotka tullaan sitten vähän kauempaa. Eli tää on ihan siistiä. Me tossa Rovaniemellä etittiin monta kätköä ja Kemissäkin ollaan taidettu jo 4 tai 5 kätköä löytää. Ja ajattelin vielä tänä iltana yhden käydä tuolta hakemasta. Katsotaan löytyykö. Jes, mutta on kiva harrastus. Tässä ei hirveästi tarvitse muuta kuin puhelimeen ja sitten semmoista niinku fiilistä etsiä niitä kätköjä. Et alussa voi tuntua hankalalta, että ennen kuin saa semmoisen know-how siihen, että miten niitä kätköjä löydetään. Mutta tällaista videoa tällä kertaa ja tää varmaan reissulta tulee sitten myöhemmin, kun mä pääsen kotiin päin, niin ei kellään reissuvideo, mutta
nyt kaikille moi, ja jos haluat katsoa näitä videoita jatkossakin, niin paina sitä subscribe-nappia, ja jos sä harrastat geokätköilyä, niin saa myös kommentoida. Tää on kyllä mukaan.